Evelina mummo neuloo ja ihmettelee, että minkä takia kainalon alustat kaarokenneuleissa täytyy pujotella langalle. Tässä on ensimmäistä kierrosta kiertämässä ympäri ja on yhdistänyt molemmat hihat. Voin myöhemmin sen videolla näyttää, mutta näin siisti tulee nurjalta puolelta ja täällä oikea puoli on näkyvissä, joka on näin siisti. Eikä tarvi jäljestäpäin niitä hihoja yhdistää ja en ole huomannut mitään ongelmaa siinä, että ne tehdään tässä samassa yhteydessä. Ja tästä vain voi ruveta jatkamaan sitten kaarrokkeen tekemistä. Että mummon neuleita